Mikä on stressless-tuolien konsepti? Konsepti on hyvin yksinkertainen siinä mielessä, että niissä tehdään ihmisille koon, pituuden ja painon mukaan juuri sopiva tuoli. Löytyy 3 eri vaihtoehtoa. Leveätä on keskikokoa ja löytyy pieni tuoli, joka on myös samalla selkänojaltaan hiukan lyhyempi. Näille meidän kaikista pienimmille asiakkaille. Entä jos on yhtään ongelmia vaikkapa selän tai liikkumisen kanssa? Niihin pääsee varmaan mukavasti istumaan, mutta pääseekö niistä ylös? Itse asiassa tämä on ratkaistu erittäin yksinkertaisella ja fiksulla tavalla. Eli sinne löytyy sekä tuolin että rahin alle korokerengas, joka painetaan sinne napsauttamalla. Ja tällä saadaan myös vanhemmat ihmiset sieltä helposti ulos. Mitä suosittelisit kotiteatterikatsomoon? Itse asiassa oiva kysymys. Kodin viihde-elektroniikka näyttelee enemmän ja enemmän kodin sisustuksessa merkittävääkin roolia. Ja nyt meillä on tullut uusi, enemmän puuta sisältävä, koska me suomalaiset ollaan puuta rakastava kansa, niin meille suomalaisille erittäin sopiva kotiteatterisohva. Ja niille, jotka oikeasti haluaa räväkkyyttä sisustukseen, niin on tullut uusia upeita, muun muassa punaisia nahkoja. Ja varmasti he tulevat niihin ihastumaan. Onko teillä muita uutuuksia näytillä täällä Habitare-messuilla? Kyllä itse asiassa Bellus sohvamerkiltä tuli tänne aivan uutuus Malta kulmadivaani. Ja tämä kuvastaa oikeasti aika hyvin Belluksen ajatusmaailmaa. Tämähän on asiakkaiden pyytämä uutuus. Nyt on molemmille puolille mahdollisuus saada jalat oikoiseksi ja on miellyttävämpi katsoa televisiota kuin se, että vain toinen saa sen miellyttävän lepoisan asennon. Entä jos tarvitsee varavuodetta ja vierasmajoitusta? Onko sinulla siihen jotain vinkkiä? Joo, itse asiassa Bellus toi tänne messuille uuden Preston kulmavuodessohvan. Näitähän on erinäköisiä tuotteita ollut aikaisemminkin markkinoilla, mutta tässä tekee poikkeuksen se, että tässä on aito joustinpatja. Ja mikä tästä tekee vielä käytännöllisen on se, että tämä on helppo. Tässä ei tarvitse voimaa. Tämä on helppo laittaa kasaan, helppo avata ja tässä on oikeasti myös ne vieraat erittäin hyvä uneen. Millaisia ovat Bellus-sängyt? Itse asiassa uutuutena nyt on tullut myös verhoilukankaat Belluksen sänkyihin ja niin kuin sohvissa me saadaan sängytkin asiakkaan valitsemalla kankaalla. Kangasvaihtoehtoja on satoja. Näin me saadaan se myös sänky osaksi sisustusta. Mikäli asiakas haluaa vaikka sohvan samalla kankaalla siihen samaan makuuhuoneeseen, niin se onnistuu helposti.